Halo! Onko perusturvakeskuksen keskuksessa? Pitäis lopettaa tilejä. Siis tarkoitan, että pitäis saada maksut loppumaan. Että ette lähettäis enää rahaa. Sanot olevas Lehtinen, sä allekirjoitat kaavakkeet, tarkastaja tapertaa tiehensä ja sitten kaikki on taas hyvin. Puhuu siis Erkki Lehtinen. Tammisen Veijo vaan. Tai sinä olet varmaankin Erkki. En. Ei. Oi. Ja sopiiko kysyä, että mitä sä ajattelit tehdä sillä aikaa, kun mä olen kaulaani myöten liemessä? Keitä kahvia.